Hyvää päivää superuutisesta. Super on voittanut nostamansa kanteen jäsenensä laittomasta irtisanomisesta. Terveyspalveluita tarjoava Pihlajalinna irtisanoi Tampereella sijaitsevan Pappilan puiston lähihoitajan loppuvuonna 2015. Pirkanmaan käräjäoikeuden mukaan irtisanomisen syyt olivat tekaistuja ja näin ollen irtisanominen oli laiton. Pihlajalinna velvoitettiin maksamaan superilaiselle lähihoitajalle noin 26 000 euron korvaukset työsopimuksen perusteettomasta päättämisestä ja syrjinnästä. Sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstön velvoite suojautua tiettyjä tarttuvia tauteja vastaan puhuttaa edelleen. Monet yksityisillä työnantajilla työskentelevät superin jäsenet kokevat työnantajien painostavan heitä rokotuksen pikaiseen ottamiseen. Superin mukaan rokotus on otettava ennemmin tai myöhemmin, sillä suojaa edellyttävä tartuntatautilain säännös astuu voimaan 1.3.2018. Kilpailu- ja kuluttajavirasto on hyväksynyt Attendon ja Mikevan yrityskaupan. Mikeva yhdistyi Attendoon kuluvan kuun alussa. Super ohjeistaa Mikevan henkilöstöä asiantiimoilta keskusteltuaan asiasta ensin Attendon kanssa. Uudet paikalliset varhaiskasvatussuunnitelmat eli VASUT otettiin käyttöön elokuun alussa. Marraskuun Superlehdessä avataan Hämeenlinnassa perusteellisesti toteutettua VASU-prosessia. Lehti on haastatellut hämeenlinnalaisen päiväkodin lastenhoitajaa Joni Virtasta, joka pitää paikallista varhaiskasvatussuunnitelmaa erittäin onnistuneena. Lehti oli myös mukana seuraamassa Superin arvokas lapsikiertueen tilaisuutta Turussa. Tilaisuudessa keskusteltiin muun muassa siitä, mihin lastenhoitajalla on työssään oikeus ja mihin hänen kannattaa suostua. Myös tästä aiheesta lisää Superlehden marraskuun numerossa. Tässä kaikki tällä erää superuutisista. Näkemiin.